Moikka. Olet erittäin lämpimästi tervetullut Valon koodin, kun elämä alkaa muuttua sarjan pariin. Mä olen Tuija ja ajattelin alkaa jakamaan tällaisia lyhyitä jaksoja, missä puhun henkisestä heräämisestä. Ei mitään valmista oppia, vaan enemmänkin ehkä vaan juttua siitä, miltä tämä oikeasti tuntuu ja näyttää elämässä. Ja aivan varmasti peilaan paljon mun omaan elämään ja siihen, millaista mulla itselläni on ollut, kun heräsin ja yleisesti tämä matka. Tässä ensimmäisessä jaksossa mä puhun siitä, mitä henkinen herääminen oikeastaan on ja millä tavalla se voi alkaa näkyä omassa elämässä. Tosi usein ajatellaan, että henkinen herääminen on jotain sellaista, että yhtäkkiä kaikki on rauhaa, rakkautta ja valoa. Mutta todellisuudessa se ei kyllä yleensä ala siitä, vaan se alkaa usein enemmänkin ehkä sellaisena epämääräisenä tyytymättömyytenä, sellaisena tunteena, että oikeasti onko tässä niin kuin kaikki. Että tätäkö tämä mun elämä on. Että mähän on nyt saavuttanut näennäisesti kaiken, miksi mä en ole tyytyväinen. Tai sitten voi olla tunne, että omassa elämässä ei joku asia tunnu enää omalta. Sehän voi näkyä tosi monella tapaa. Sun vanhat asiat ei enää kiinnosta. Sellaiset asiat, mitkä sua innosti ennen tosi paljon, niin nyt ne voi alkaa tuntumaan ihan siltä, että ei itse. Tämä ei vaan niin kuin iske enää. Sun ihmissuhteet voi alkaa muuttua. Ei enää kiinnosta samat jutut ystävien kanssa kuin aikaisemmin. Perhe voi alkaa vähän ihmettelemään. Sä saatat reagoida asioihin eri tavalla. Sä saatat kiinnittää erilaisiin asioihin huomiota. Ja sitten sulla voi olla sellaista tyhjyyden ja merkityksettömyyden tunnetta. Se voi olla todella vahva. Usein se hämmentää ja tuo todella merkillistä oloa, koska niin kuin ulospäin ne sun asiat voi näyttää ihan hyvältä, mutta sisällä tapahtuu jotain sellaista, mitä sä et osaa selittää. Näin tämä kävi mullakin. Mun heräämisen alussa tästä on jo parikymmentä vuotta aikaa. Me asuttiin omakotitalossa Espoossa, meillä oli hyvät työt, oli lapset, koirat, eli ulkoisesti kaikki oli tosi hyvin, mutta sisäisesti ei ollut. Mä muistan sen, kun mun mies on sellainen, mitkä usein miehet ovat, että he haluavat aina ratkaista ongelmia ja varsinkin jos niitä on vaimolla ja hän turhautui ihan hirveästi, koska mitä hän olisi voinut ratkaista, koska kun mä en tiennyt sitä itsekään. Mä en itsekään tiennyt, mikä mulla on. Mulla oli vaan suunnattoman paha olla. Ja mä muistan, kun hän turhautui siihen, että mitä sulta puuttuu, sullahan on kaikkea. Sulla on hieno auto pihalla ja sulla on kiva talo ja hyvä työ ja kaikki tämmöiset. Öö, no sitten tuli se mun heräämisen kesä ja mulla oli mulla oli plantaarifaskiitti, eli mulla oli tuossa sanotaan luupiikiksi myös jalkapohjassa ja sehän oli todella kivulias, en mä pystynyt kävelemään kunnolla. Ja se oli todella rankkaa, koska mä olin suorittaja.
Mä mittasin itseäni ja omaa arvoani sen mukaan, miten mä osaan ja pystyn tekemään asioita, miten tehokas mä olen. Ja se kesä oli tosi rankka. Oltiin paljon mökillä ja mä en pystynyt tekemään mitään. Ja lomalle lähtiessä mun työkaveri toi mulle kirjan Louis L. Hayn Muuta ajatuksesi, muutat elämäsi. Ja minä skeptikko olin, että no just joo. Mutta mä katoin, että okei, mä olen ystävällinen, mä voin ottaa tämän kirjan. Se oli hyvin ohut kirja. Ja tiedättekö, kun mä sitä rupesin lukemaan siellä mökillä ja mä itkin ja mä luin ja mä itkin ja mä luin. Mä pystyin niin samaistumaan siihen. Mä kävelin niillä metsäpoluilla krokseilla, koska ne oli ainoat, mitkä oli riittävän pehmeät sille mun kipeälle jalkapohjalle ja mä itkin. Samana kesänä mä myös sitten käytin mun koiraani, tai kahta koiraani itse asiassa eläinten luontaishoitajalla ja siitä, siitä sitten käynnistyi sellainen ketju, että mä löysin itseni reikikurssilta seuraavana tammikuussa. Mä koin, että toi oli semmoista aikaa, kun universumi hakkas mua halolla päähän, koska mä en osannut kuunnella itseäni, mä en pysähtynyt kuuntelemaan. Mä en löytänyt sitä, että mikä se mikä mulla oli hätänä. Mm. Silloin ei edes ollut netti siinä mallilla, kun tänä päivänä löytää sitten jo aika hyvin vastauksia, kun lähtee hakemaan, että mikä on. Mutta se, mikä tässä on tärkeää ymmärtää, on se, että tämä ei ole mikään merkki siitä, että sä olisit hajalla tai elämä on ohi tai loppumassa tai vastoin. Se on vasta alkamassa. Eli se on semmoinen hetki, kun alkaa jotain avautua. Sä ehkä alat näkemään maailmaa täysin uudesta näkövinkkelistä. Tänä päivänä on valtavasti kirjoja, kursseja. Netistä löytyy paljon materiaaleja siitä, että mitä siellä on, mitä sulle voi olla tapahtumassa, minkälaiseen maailmaan sä olet astumassa. Ja mä voin sanoa kokemuksen syvällä rintaäänellä sen, että mitä enemmän skeptikko olet ollut, niin voi olla, että on edessäsi aikamoinen haaste kääntää sun maailmankatsomus täysin päälaelleen. Mutta se on kannattanut ehdottomasti. Itse en ole ollenkaan sama ihminen kuin mikä mä olin silloin. En tunnista enää sitä sen ajan minua ollenkaan. Voin sanoa sen, että olet astumassa huikeaan itsetuntemuksen maailmaan. Ja jos sulta alkaa häviämään ne ystävät sieltä ympäriltä, niin mä voin luvata sulle, että niitä on tulossa mahtava määrä lisää. Ja vielä sellaisia, joiden kanssa sä pystyt olemaan täysin oma itsesi. Eli jos sä tunnistit itseäsi tästä, niin muista, että sä et ole yksin ja että tämä on vasta alku. Ja samoin tämä oli jakso 1. Ja seuraavissa jaksoissa mennään vähän syvemmälle siihen, että mitä tässä oikeasti alkaa tapahtua.
Ja jos haluat kuunnella näitä jatkossakin, niin ota kanava seurantaan. Täällä on jo muutamia ohjattuja rentoutuksia ja mielikuvamatkoja. Ne on lyhyitä sellaisia, koska mä en itse jaksa mitään kauhean pitkiä videoita kuunnella tai katsella. Ja toki tilaamalla ton kanavan tuet mun työtä, koska on kiva tietää, että mun jutut kiinnostaa edes jotakuta. Lämmin halaus sulle päivään. Oot ihana. Moikka.